Tässä on sitten Rexin hopialiisteri. Tässä on sellainen liisteri, että pelkällä hopialiisterillä on voittanut monta kertaa yksistään tällä Holmenkollenilla 15 pikamatkan. Ja silloin kun me voittiin kultamitalli 4x10 km viestissä 76, niin tätä hopialiisteriä alla ja Rexin räkää päällä ja kultamitallita paukahti. Eli nämä kaksi on oikein tosi fanaattisia voiteita tänä päivänäkin, puhumattakaan silloin.